Joo, meni vähän toi aloitus mönkään, mutta niin. Taas me oltais täällä Hunger Gamesin parissa. Tosiaan Hivessä pelaillaan. Siis, niin, ja mapin nimeä just et muista. Joo, mutta, niin. Joo. Skiniä en oo muistanut tehdä, se on tämä ruma outo skini. Joo, mutta tulen tekemään sen. Nyt alkaa matsi. Juu, tosiaan, niin. Ja mennään. Tää pitää olla ihan hirveesti. Mennään tosiaan tänne näin. Jaa, se oli joku jännä ääni. Juu, tosiaan ei ollut mikään kamalan hyvä matsi tällä kertaa. No juu. Niin no. Mä koitan tehdä sen skinin nyt tässä aikaa lähiaikoina, jos mä muistan, niin tietenkin kaikki valittaa. Aivan sama. Mutta ei musta tällä kertaa muuta ollutkaan.